Hyvä sponsorointiyhteistyössä yhdistyy idealismi ja kapitalismi. Sponsorointiyhteistyön täytyy kuulla liiketoiminnallisen hyödyn tavoite ja se, että ymmärretään sitä kumppanin bisnestä. No, tässä on tämmöinen hirvittävän ruma kello. Mielestäni se on ruma, enkä löyttäisi omaan käteeni lainkaan. Vai hetkinen? Ei ole oikeastaan mitään parempaa sosiaalista koulua, missä me on ikinä ollut kuin pukukoppi. Se vastuunotto asustaa urheilijoissa kyllä aika syvällä siellä sisimmässä, niin kuin tämmöisenä, mitä mä sanoisin, vakio-ominaisuutena. Tänään puhuttiin siitä, että miksi urheilija on ihan loistava valinta yritykselle työntekijänä. On se urheilija sitten vielä osin urheilemassa tai urheiluran päättänyt, niin siihen tulokseen tultiin, että urheilija on mitään loista, niin siinä mielessä, että se on tavoitteellinen, se on hyvä tiimipelaaja ja sen lisäksi pitää itsestään hyvää huolta. Tämä oli tosi tärkeä aihe, mistä puhuttiin, eli siitä, että mitä urheiluura on opettanut urheilijoille ja niitä asioita, mitä urheilijat oppii urheiluuran aikana. Mutta myös toisaalta se, että myös työnantajat ymmärtäisi ne äärettömän merkitykselliset taidot, mitä urheilijoilla on työelämään varten.